Mitäs teet? Äsken se yritti vessaa vaikka kuinka kauan. Tuitti sitä ovea. Ja kun mä tiedän, kato, siinä on tuo... Näetkö tuo kotinapi, joka vilkuttaa? Niin. Se etsii sitä. Tuonne päin. Hyvä oikein. Ei sinne. Ei kun justiin tänne se pitää mennä. Ei hän. Jos koti on tuolla. No mutta mitä se pökkää itse tuo oveen? Nyt se etsii sitä. Tule tänne. On takana. Käy se mennessä. Nyt se varmaan löytäisi. Paikannetaan kotipesää. Älä tule takaisin. Se on pyörii siinä. Mene sitten sinne. Nyt sä löydät. Se ei oikeesti taju. Et sä taju oikeesti sitä. Mene vaan suoraan. Ei joku. Ja siellä taas pyörii. Joo. Tähän menee jotenkin. Täällä on joku addiktio pyöriä ympyrä. Se menee niinku ehkä metri ja sitten se alkaa pyöriä. No joo. Eikö sä ymmärrä, että se on matolla? Nyt se ymmärrä. Siinä näkyy vähän sun edellisiä jälkiäkin. Kuule Sharpness-verkille. Mene sinne. Ei kun... Nyt mä. No, nytkö sä löydät? Nyt sä löydät kotiin. Nyt sä törmäät siihen paaluun. Nyt se pyörii siinä. Se törmää koko sun paaluun. Tästä sen meitä skannaa. Esteeksi. Anta. Joo, tästä se skannaa meitä esteeksi. Ei! Oikeesti? GG. GG. Äiti tää sekos. Joo, sillä on vieläkin tuo kodin paikannus päällä. Mitä sä yrität? Imuroiko se nyt vai yrittääkö se mennä sinne kotiin? Miksi sä menet tänne sängyn alle? Äijä. Pentti. Tässä ei koskella. Älä mua! Älä! Hullu. Pentti väärä suunta. Ei sinne johtaa. No aivan sama. Me ollaan ristetty se pentiksi. Tää on niin tyhmä. No Nyt sä löydät sen. Nytkö sä löydät sen? Säälin nyt vähän sitä, se ei osaa kotia. On mä. GG-chatti. Jep. Kato, nyt se löytää. Nyt! Jos sä et vieläkään näe sitä. Ja mennä pois tieltä, ettei se skannaa meitä. Yksi, kaksi. GG. GG. Oikeesti. Nytkö sä menet sinne? Ei vitsi. Ei! Ei. Nope. Se on niin tyhmä. Ehehei. GG. Nyt se sammu. Nyt siitä loppu akku. Ehkä. Sitten se sammutti itseään kohta. Uudestaan. Eikö sä oikeesti löydä sun kotipesä? Lol. Nyt se luovutti. GG-chatti. Äiti. Hei nyt se! Nyt siitä kuuluu, että se palaa kotia. Tai takas.
Laturi. Kato, nyt se Käynnisty. pääsee sinne. Nyt se pääsee, jipi! Ja nyt se kääntää tulee. Eikö se vaan haki sopivan kohan, että se pääsee suoraan menee siihen laturiin? Gigi-chatti. Oi. Nyt se pääsi sinne. Se on meni yli Jippi! 10 minuuttia.